tänään vietetään valtakunnallista kodin ja koulun päivää toista kertaa Suomessa ja meilläkin toista kertaa. Ja mukavaa, että olette tullut tänne avointen ovien päivään tänään. Ja tänään meillä on tämmöinen yhteinen tilaisuus, jossa avataan meidän tämän vuoden kansainvälinen projekti Lapsen päivä, The Child's Day. Eli meillä on kumppanikoulu tuolla Gambiassa. Tuolla näkyy kartta seinällä. Siellä on Afrikan kartta ja siellä on sitten nuolella merkitty, missä se Gambia sijaitsee tuolla Länsi-Afrikassa. Gambia on pieni maa, ja josta ykkösluokkalaiset tulee kohta kertoa vähän enemmän, että millainen maa se Gambia on. Mä en puutu siihen. Mutta se koulu, joka meillä siellä on, meidän ystävyys- ja kumppanikouluna, on myös suunnilleen saman kokoinen koulu kuin mekin. Eli siellä on 360 oppilasta. Meillähän on täällä 314 oppilasta. Ja ne oppilaat, lapset ovat samanikäisiä kuin te. Ja sillä koululla on myös rehtori, jonka kanssa mä oon keskustellut tässä paljon tuolla Skypen välityksellä. Ja sieltä aina joka kerta rehtori Victoria kysyy, että miten sinun oppilaasi jaksavat siellä koulussa. Ja mä vastaan, että hyvin jaksavat. Ja toivotan aina täältä terveisiä myös heidän henkilökunnalle ja oppilaille. Ja tarkoitus on tämän vuoden aikana tutustua ja perehtyä ja tutkia vähän, että minkälainen on lapsen päivä ja lapsen arki siellä Gambiassa, Afrikassa ja millainen se on täällä Suomessa. Eli yhteistyötä sen merkeissä. Varmaan luokissa olettekin jo aloittaneet kirjeiden ja kuvien piirtämisen sinne gambialaiselle koululle. Eli lähetetään sinne postia meiltä täältä. Ainakin näin tuolla 3A-luokan tosi hienoja kuvia ja englanninkielisiä tekstejä jo, vilahduksia niistäkin. Lähetetään ne koululle ja aloitetaan sillä tavalla projekti. Tämä tilaisuus videoidaan. Täällä on 6. luokan pojat kuvaamassa tämän tilaisuuden ja tarkoitus tästä vähän editoida ja myöskin sitten antaa sinne Gambiaan maistia sen, miten me tätä projektia aloitetaan. Tämä on meidän koko koulun yhteinen projekti. Oppilaat kaikki on tässä mukana, kaikki opettajat. Ja meillä on Gambiaan tiimi sitten, joka suunnittelee ja organisoi tätä projektia tarkemmin. Siihen kuuluu myös oppilasedustajat. Sitten tämä on osa tämmöistä opetushallituksen Komppi-hankekokonaisuutta, globaalikasvatushanketta, jossa on 13 osahanketta Suomessa. Ja sitten niitä kumppanikouluja näillä muilla kouluilla on ympäri maailmaa, Afrikassa ja Aasiassa muun muassa, mutta myös muualla. Paljon kivaa on luvassa ja tapahtumaa tämän tiimoilta pitkin vuotta. Tämä Gambia-teema tulee näkymään täällä meidän koululla käytävillä. Gambia-seinä tulee tuonne käytävälle InfoTV:n kautta. Sitten meillä on blogi, jota ruvetaan kirjoittamaan. Ja mä kirjoitan sinne ensimmäisen kirjoituksen ja sitten katsotaan, että jospa sieltä joku luokka ottaisi sitten seuraavan kirjoitusvastuun. Ja sinne voi kirjoittaa englanniksi, jotta myös meidän kumppanikoulussa ymmärretään sitten, mitä me täällä tehdään. Me saatiin opetushallitukselta tähän apuraha, jonka turvin me tätä projektia toteutetaan. Eli koulun omaa rahaa tähän ei mene ollenkaan. Eli 100% rahoitus opetushallitukselta ja ulkoministeriöltä. Ja me ollaan hirveän innoissamme tästä ja toivotaan, että päästään kaikki siitä nyt heti osalliseksi omalla tavallaan ja sieltä löytyy teille uusia kavereita. Vähän kaukaa ensin ehkä kirjekaverin muodossa ja sitten ehkä mistä koskaan tietää mitä tapahtuu. Mutta nyt mä en puhu enempää, vaan mä päästän meidän eka B-luokan tänne opettajan kanssa kertomaan Gambiasta enemmän. Olkaa hyvä.
Gambian tasavalta eli Gambia on valtio Länsi-Afrikassa. Afrikassa se on pinta-alaltaan Manner-Afrikan pienin maa. Kuvassa nuoli osoittaa Gambian sijainnin Afrikan mantereella. Gambia on 5 kertaa Hämeenlinnan kaupungin kokoinen pinta-alaltaan. Ihmisiä Gambiassa asuu 1,8 miljoonaa. Tässä kuvassa näette Gambian tasavallan lipun. Sen värit ovat punainen, valkoinen, sininen ja vihreä. Gambia on pieni ja kapea valtio, jossa sijaitsee Gambiajoen ympärillä. Gambia on leveimmästä kohdastaan alle 48 kilometriä leveä, joka on sama matka kuin Hämeenlinnasta Hyvinkäälle. Gambia valitsee tyypillinen länsi-afrikkalainen ilmasto, kuuma sadekausi. Kestää kesäkuusta marraskuuhun ja kuivempi, viileämpi kausi marraskuusta toukokuuhun. Useimmat suuret eläimet, kuten elefantit, on metsästetty sukupuuttoon. Gambiajoen kansallispuistossa elää vielä vikkohevonen. Yleisimmin tavat nisäkkäät ovat apinoita. Jokisuulla elää delfiineitä. Lintuja Gambiassa elää jopa yli 500 eri lajia. Lähdemmekö mielenkiinnolla tutustumaan lisää gambialaisiin ja gambialaisiin tulevan vuoden aikana? Kiitos tosi paljon. Siinä tuli tietoisku Gambiasta. Paljon pienempi maa siis kuin Suomi. Unohdin, mitä piti sanoa. Niin, tosiaankin täältä lähdetään kohdevierailulle sinne Gambiaan muutaman opettajan voimin ja sieltä sitten huhtikuussa me saamme Gambiasta vieraita tänne sieltä meidän ystävyyskoululta. Unohdin sanoa, sieltä tulee rehtori, 2 luokanopettajaa meille tänne koululle viikoksi. Ja he pitävät sitten myös teille oppitunteja. Ja pääsette heidän kanssaan sitten keskustelemaan ja haastattelemaan heitä ja kysymään kysymyksiä. Ja se tulee olemaan varmasti upea juttu. Ollaan myös suunniteltu, että voitaisiin kokeilla, minkälainen on gambialainen koulupäivä. Kunhan tästä projektista päästään alulle ja opitaan siitä lisää, niin yhden koulupäivän voitaisiin viettää gambialaiseen tyyliin. Mutta sitten vähän taidetta, eikö niin? Musiikkia. Hyvä. Otetaan loppuun semmoinen englanninkielinen laulu, joka on kaikille tuttu suomen kielellä. Siellä tarvitaan pää, olka, polvet ja varpaat. Eli ne oli head and shoulder, knees and toes. Sitten tuli vielä silmät ja korvat, eyes and ears. Sitten tuli suu ja nenä, mouth and nose. Noustaan ihan seisomaan ylös. Virallinen kieli siellä Gambiassa oli englantia, mutta nyt kun me lauletaan tätä englanniksi, niin varmasti ymmärtää, mistä me lauletaan. Mä lasken 4 englanniksi, niin sen jälkeen aloitetaan. 1, 2, 3, 4.
Hienolta näytti. Gambiassa virallinen kieli on englanti, jotenka nyt on lisämotivaatiota sitten sen englannin kielen tunneillekin opiskeluun. Et kun me saadaan vieraita ja kirjoitellaan kirjeitä ja lähetetään kuvamateriaalia ja videoita, niin englannin kieltä todella tarvitaan. Siellä myös puhutaan wolofin ja mandinkan kieltä. Ja se on heidän heimokieliä. Ja oli vielä joku kolmaskin kieli, mutta en muista sen nimeä. Se oli aika vaikea sana muista sanoa, mutta nämä kaksi mä muistan. Mutta voisiko kamerat suunnata nyt tänne meidän oppilaisiin ja kouluväkeen? Ja annetaan sinne vielä kunnon tervehdys sinne meidän koululle, kun lähetetään videokuvaa ja mitä me huudettaisiin sinne tervehdittäisiin? Olisiko se hello? Joo. N-Y-T nyt. Hyvä, kiitoksia. No niin, nyt meillä on sitten virallisesti tämä teema avattu ja lisää kuuluu. Oikein hyvää perjantaipäivän jatkoa kaikille ja sitten opettajan, kiitos, opettajan johdolla sitten sinne, minne kukakin menee. Hyvä, kiitoksia.